missed the bar. Ei se vissi ihan vielä. Olikohan tää nyt joku secret? Niinku, tää oli semmonen putsle tossa, että jos sä painat oikeaan järjestykseen noin palkit, kun toi avautuu toi juttu tosta. Ja mistä kai sitä tietää sitä, että missä järjestyksessä nyt pitäis painaa. Tää on semmonen, se puzzle on semmonen, että noin palikat pitäisi jossakin järjestyksessä painaa, sit ehkä toi keskimmäinen viimeksi. Sit sä saat tän auki tästä, siellä on jotain secretia, mutta sitä ei välttämättä tarvi niinku... Mä luulisin, että toi keskimmäinen on se niinku, että se testaa. Ja sit on vähän vaikea tietää nyt, että missä järjestyksessä ne pitäisi painella. Noin kaksi sivulla olevaa niitä. Nyt ne on kaikki vissiin painettu, koita painaa. Kato, en mä voi mistään oikein tietää sitä. Se saattaa olla vähän liian vaikeeta, kun tuossa on noin paljon noita nappeja. Luulisit jo jossain joku vinkki, siis ihan tätä mahdollista. Jossakin saattaa olla, mutta mä en vaan tiedä missä se on. Se, joo, tää on, se on aika vaikea tietää, mikä se niin kuin ratkaisu on siihen. Tämmösiä vanhoja putsleja tässä on välillä niinku. Paino tota. It's my turn. Sienetkin saattaa olla ehkä heikkoa niin torkseena. Mitä vittua? Oh fuck. Miten mä kuolin? Use one life point. Mikä on tarvinnut? Täällä on jotain, täällä nyt on ykkönen tuolla. Nyt se on yksi life meni siihen. No just tätä, kun et sä tyyliin sä edes näe, että missä sä oot. Niin. Täällä on varovana. Mäkin näkee aika paljon meidän healthia tässä välillä. Olis vaan kysyä tästä. Kestäviä nää paskat. Tässä. Oh shit, voitetaankohan mennä näitä mitään. Mennään tänne päin. Tätä paskaa pitää varmaan hakata tässä pesään niinku. Hyppäämisellekin saattaa tehdä kyseellä, mitä vaan pystyy hakata ilmasta paskaa.
Oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck. Ne täällä torksi, jumman kautta hei. Ottakaa vähän torksia pojat. Kannattaisiko sun vetää potioni naamaan? Siis suli. Koeta kelaa tästä. Huolinapäin. Tai mikä ne D-padille. Sitten paina alaspäin. Siinä on joku cooldowni aika aina. Miten me sit sä pystyt ihan koko ajan spämmätä sitä. Kannattaa koittaa hyppiä karkuun välillä tosta. Käyttää kaikki evasionskilleen. Tää saattaa hitata aika kovaa tää poskalla. Tapoitan niinku ekin tosta, et se ei pysty niinku tehdä lisää mutta... Käytä potion jos niin ai ja kuolee. Mennään alaspäin sitä potion nähkää. Sun kirves on näköjään lentänyt paljon. Niin sä et pysty nähdä mitään. Mut sun kirves on näköjään lentänyt paljon. Oh fuck, mulla ei ole potion. Mitä mä hiilaan. Tätä ei mene nuolia, vaan pakkeen. Aika vaikeeta, kun on paljon healthia, niin me koemme täällä kaukana siitä. Toi bossi meni on mulle puoli sinulta paskalla ja se, kun mä en saa tiiä. Tuli vaan yksi läveli tyyli. Kaikki saa melkein aina about samaan verran. You bring back the bones of the magician Lucane. Minä sulle joku asa. Minä sulle asa. Mulle asa. Teille asa jota. Tai ite meitä siis.
kaikilla on niinku tässä yhteistä. Tää on aika ro... Nää on niinku, et kumpikaan kukaan ei pysty käyttämään niitä varmaan, niin se on selvä. Tätä jos niin kuin joskus pikkuskin niin veljekset olisi pelannut, niin isoveli rouhuisi kaikki kammat, se ei ostaisi you mitään sille okay, pikkuveljelle. But he was dead. You imagine the fairy will be overcome with grief. Jos koittaa täyttää kaikki slotit, mutta se on tietenkin sellainen, että se ei anna kaikkiin pistää mitään, kun muuta se repleissä on niin kuin sellainen. Hetkinen. Niin, puu se mulla ei ollut. Mutta eikö siellä ollut joku ase? Mutta ei mulla... Ei se vissi ole. Se ei välttämättä saata olla sun klassilla, se oli tuolla niin. Sunnilla oli yks. Niin. Jos mä painan itten nyt, että... Oho, tää on hajonnut tää yks itemi näköjään. Ai niin, mutta tässä pitää käydä jossain vaiheessa korjauttaa. Pitää käydä repleissä. Joo, just niin, että se... Kieri hajoaa muuta, niin kuin, että sit sä teet ne tehot ja varmaan toimis siinä. Niin. Nyt mulla on niin kuin kaikki aika paljon niin kuin, no joo, no jos sä sun tota niin kuin, sä sait vissiin joku uuden asa ja liittämä sen takia. Katsotaan. Katsotaan. Onks toi Butcher Sonics tuts? Mä luulisin, että toi Butcher on parempi. Eli korvataan se. Joo. Ja sit toi Chrome Amulet, kannattaa ottaa semmoinen, että paina taas tätä, että siinä ei ole tommoista niinku... Että siinä ei näy mitään, muuten se... Siis poleakseen koita. Sit sä saatat saa ehkä paremman. No, en mä tiedä, minkä takia se on tuosta. Ihan mä sen nähnyt. Ei siellä ollut sitä se. Sä, siinä on kato semmonen rankki aina, että toi rankki tavallaan tarkoittaa, että jos sä menet tuon Butcher on yksi stuts, niin siinä on niinku näkyy, että siitä saa aika paljon noita niinku lisää statseja, eli ne on niinku B-rankki, S-rankki on vissiin paras. No. Kyllä se vähän paremmaksi saat jotain niinku. Saa kautta, että sillä on nyt kahdet niinku stutsit. Niin, kyllä. Kyllä se, jos siinä E lukee, niin se pitäisi olla niinku pistetty sillä. Joo, no, jos sä menet taaksepäin ympäristö. Jos me voidaan ehkä käydä tota... Hakemas. No ei tää kyllä oikein mitään muutakaan parempaa. Niin. Jos me otetaan tämmönen parempi hahmo sen takia, että... Ja se oli niinku tehdä sellainen, että pistetään niinku täältä tää niinku level 2 hahmo meidän partiin. Sellainen, että se on parempi leveli, niin tossa näkyy mitä statseja se on. Ja se on parempi, kun se on niinku se on tota niinku ranged. Ja sitten ehkä pitäisikin myös repeeramassa ne itemit. Mä en muista vaan, että oliko se täällä. Repeere equipment. Pixel, kaikki vaan pixel. No niin. Kaikki ehkä pitää erikseen tehdä. Haluan myös katsoa, että mitäs tää myy täällä. Tää myy vähän niinku potiona jotakin kyllä joo, et saako... Jos ostais tämmöstä shittia, niin nää on aika kalliita kyllä vaan. Mut siis sä pystyt niinku siihen menuun pistää paljon enemmän niitä niinku... Se voi olla partlessa enemmän niitä mukana. Niin. Mutta nyt jos sä meet ylös vaikka, ja sitten sä pistät sen repair all. Repair equipment ja sitten neljästä fix all. Nyt se palkki tulee sitten täältä. Jees. Nyt tossa näkyy toi niinku healttipalkki siinä. Sit ympyrää vaan ja sit tolkkis tekee taas se sama joku. Mä luulisin, että jos se kesken paddlen hajoaa se kieri, niin sit sä et saa niitä statseja siitä. Tää on niinku
the story of this game. Kaikki käy vuorotella aina jossakin. Sitten niin. Me mennään sinne hakemaan taas hakemaan niitä skillejä. Kaikki käy siellä niinku vuorotella hakemassa skilliä ja ottamassa sen kylästä. Mitä sitä sanotaan, että outoa väristä? Sanoitko sinä, että pitikö siellä käydä? No, mitä? When you enter the laboratory, the fairy frantically flits around you. As if it senses your uneasiness. Upon seeing Lucane, the fairy is apparently attempting to lead you somewhere. You collect Lucane's bones and follow her. Missä se on se fairy? Adventures. Seuraatko se ketään, että minne se menee? Welcome to my shop. Ehkä olisi nyt tänne tarkoittanut. Ja me vaan ympyrää. Oota, mä koitan niinku kattoo, et ketä se seuraa nyt se feeri, mihin se on menossa. Onko se kanaan eteen peliin menossa vai? As you enter, a kindly voice, you nervously hand them up. Allow this heart quench their lead the wandering reverse death and awaken. The prayer reaches the goddess. Lucane, shocked to find himself alive, thanks you profusely. Se on niinku nyt sitä storia, että se teki sitä The resurrected Merlinin magician has returned to the old tower in town. You decide to see him to ask more details. Okei, nyt se on täällä. The magician Lucane is waiting for you in the laboratory. It seems that dying had an adverse effect on his short-term memory. Lucane can't remember why. Lucane is researching magic called runes, which are closely to Lucane introduces Rune. His fairy friend to you. And he thanks you again for say Lucane says he'd be happy to sell you these what will you ask? Rune magic. Lucane says that he would be delighted to discuss this and launches headlong into a discussion. Runes are magical letters that spirits and fairies carved into the world. Touching runes makes letters spark, however. Runes won't work unless a spirit or fairy is present. Before you realize it, Tiki is following you around. She will accompany you on your adventures, hence... A letter from the castle has come to you via the guild. Welcome back. There's a request. Is that Pascal? Nää saattaa olla Wallacen suurrakonttorin folkikapitalo. Nää saattaa olla niissä edellisissä mestoissa, missä me oltiin. Niin sen takia me ei ehkä pystytä tehdä niitä. You assume. There's a request. Would you still want to be sample ready, Tom? Yo. Mä en tiedä, sitä ei ole palsasta lisää. Kyllä sitä voi joo. Oliks tämä joku dakkeri sillä, että jos mä oon niinku lähellä, niin iskeksi sillä dakkerilla?
En mä tiedä mitä se gameplay on siellä, mut kai se saattaa olla jostain eri napista se. Mä en vaan tiedä yhtään. Mä äsken mä ostin sen yhden skillin, en mä sitäkään tiedä, että mitä mun pitää tehdä, että se saa toimimaan. Mä en skillin, miten tää tekee sen? Paina kolmio. Ai jaa, ei se sano mitään. Maintenance. Maintenance oli niinku ton skillin nimi. Vähän eri nimi. Niinku tarkoitus varmaan sen joskus kerran. Niin. Kyllä mä tajun mitä se tarkoittaa. Niin aseen huolta. Pistät sen tota peliä. Peli lakkaa toimimas, mut kyllä tämmönen maintenance. Mitäköhän se edes pärryttää se hommi? Ei mitään, pitää tuomista. Katon semmosen jutun, että oliks täällä niinku joku, et pitiks mun pistää tänne joku juttu. Niin tämmönen, mun piti pistää tää niinku tämmönen fucking skilli niinku tänne menuun, et muuten mä en pysty vissiin tehdä sitä. Niin uses per dungeon, 3 kertaa mopes voi käyttää sitä. Semmonen erillinen juttu niinku. Nyt toi näyttää, että tätä pitää vissiin seurata tänne. Onkohan niin T-hahmoillakin jotain semmoista, että T-kin pitää pistää? No niin, se on niinku seuraava. Grindaus tuppa, se on 1.5 tuntia ladannut. You agreed to infiltrate and surveil the subterranean fortress at the country's border. No niin, meillä on nyt semmonen parempi elppi sen mukana. Level 6. Okei, okay, no. Se on vähän niinku korkeampia kuin meidän leveli. The Orc Army presently controls Bilberon. Tässä voi tietty grindata. Saitko noin elämät takaisin? Sait. Se on vissi aina, että dunkku resetoutuu. Aijaa, no sitten tää on helppoa. Niin, kunhan sä oot niinku tyyliin sellainen kuole tässä. Niinku, mikä tääkin on tää palkki tässä?
No se on vähän niinku, et se on tän niinku dumpun sisällä, et tää pitää tää kohtaus päästä. Ah, mitä? Nyt tää saman tien kuin niinku monta. Kyllä se varmaan sit on ihan hyvä setti. You step into the enemy kitchen. A corpulent chef grabs a goblin instead of the cook, sensing your presence. Eventually, the chef. Onkohan mä kerään noin nuoli, mitä toi polttaa? Ai tossa on niinku tommonen, tolla niinku paskala ja ei tee mitään tossa. Toi vaan seisoskelee tässä. No kyllä se, että se on vissiin se vihollinen joutus toi koplin tai... Tätä avataan. Ehkä jos pommin heittää tohon, niin tää saattaa avaa kohdistaa. En muista aikaa, että pystyykö tuo teki avaan. Ei vaan pommeja nyt, ei pommeja niin pysty testata. Pystyy ottaa joku dakkeri. Sulla on dakkeri. Eikö mitä, onko se potti? Joo, siinä. Eli potilla on dakkeri. Mitäkään se tekee sillä? Se on joku, tää on niinku, jos sä päästät sen pois tuolta, niin se käy meidän kimppuun.
Se on se ongelma siinä. Ai siis onks noin nuoletkin tyyliin? Toi on niinku tolle botille, eli mä en pysty niitä nappaan. Ja pystyt herättämään näitä tällä niinku ampumalla. Kaveria hakataan vaan se toi vaan nukkumassa tuolla. Tai mitään muuta tyyliä. Korkea vahva, ettei se ole. Tavoitettu testi, kun päästä pois se korkea. Ai sä voit muuten mennä sen kyytiin, jos haluat. Se on semmonen niinku, se on semmonen niinku mountti. Se hyökkää vissiin niin. Toi saattaa räjähtää toi tommonen niinku, jompikumpi noista tynnylöistä saattaa räjähtää, että ne on aika vaarallisia. Missä mun äiti? Näette, että kuka saa sitä questia äsken.